Katsotaanpas. Nyt on. Ole. Kello on 8. Asunto on pitkä. No ei se mitään. Tunnin päästä tulee seuraava. Onnaan tuosta, katsotaan nyt uudelleen napusta. Työttömän tarina. Kirjoituskilpailu työttömyydestä. Kerro miten. Jouduit työttömäksi ja miltä työn menettäminen tuntuu? Millaista on olla työtön tai jäsenenä työttömän perheessä? Voi. Mitenköhän sitä nyt voisi olla? Jäsen työttömän perheessä. No täällä kotona on muuta kuin minä ja kissa. Mut jos kissa on minulla huolettavana, niin olisinko silloin perheessä? Minä olisin itse ja kissa olisi lapseni, josta huolehdin parhaan kykyni mukaan. Joo. Olettamus tulevaisuudestani. Perheellinen työtön. Me ollaan kissan kanssa 3 kuukautta sisällä perheen kesken. Tulos. Isän kuolema. Kissa söi saman isänsä 3 viikon aikana. Ja vahvistuisi lujasti. Isä ei olisi olemassakaan. Kissa menisi lasista ulos. Naapurit huomaisi. Varkaat on murtautunut. Naapurin soittaisivat poliisia. Poliisi ei huomasi. Mitä? No. Tavaroita ei ole varastettu. Isä on kadonnut. Jäljellä on kissa, joka sekin on haaskelemassa uutta kotopaikkaa. Gladiaattori on kissa, joka tuli taloon etsimään turvapaikkaa ja sai sen ilman papereita. Gladiaattori sanoo itseään aatoksi. Olen nyt aaton isä, eli emo. Ja emo pitää huolen lapsestaan. Ilman työtä ei pysty hankkimaan muuta kuin karvasia kissalapsia, jotka kykenevät huolehtimaan itsestään. Kunhan vain isä muistaa aukasta ikkuna ja huolehtii, että kipossa vettä. Karvainen kissalapsi pitää muuten huolen itsestään. Kuinka pärjäät nykyisessä tilanteessa? Kirjoita vain paperin toiselle puolelle, normaali kokoiselle paperille A4. Jätä liuska vasempaan laitaan runsaasti tyhjä, esimerkiksi 4 senttimetriä. Enintään 100 liuskaa. Ja jos meinaisin saada 100 arkkia kirjoitettua työttömyydestä, varmasti ei kukaan kiinnostunut lukemaan työttömän päiväkirjaa. Onko tämä kilpailu nyt sitten työttömille ollensakaan? Jos joku jaksaa työttömyydestä kirjoittaa 100 arkkia, niin onko se nyt sitten enää työtä? Ja jos sais 5 000 markan palkinnon, niin menisikö sitten päivärahaa? Tämä kilpailu on varmasti järjestetty työttömille, jotka eivät saa työttömyyspäivärahaa. Rauhallisesti.
Jos kirjoittaminen on viimeinen oljenkorsi pysytellä hengissä, niin työttömän ainoa mahdollisuus on kirjoittaminen tai kuolema. Jos on tosi kysymyksessä. Työttömä pitää valita joko kuolema tai kirjoittaminen. Mutta jos työttömällä ei olekaan kynää, tai paperia, tai postimerkkiä. Ja hänen täytyy hakeutua ihmisten ilmoille. Minnes työtön menisi, jos olisi hätä? Töihin, ilman muuta. Mutta jos ei olekaan töitä, jees. Mun silloin pitäisi kulkea luonnossa niin kuin porot. Kaivaa puujuuria ja jyrsiä niitä tai pureksia männyn neulasia ja neulasista teetä. Se virkistää. Lunta voi syödä, jos ei ole vettä. Jos olet kova juoksemaan, niin otat jäniksen kiinni ja syöt sen karvoinensa. Ole järkevä. Ole järkevä, sanot itsellesi. Älä anna työttömyyden viedä sinulta järkeä. Ole järkevästi työtön. Järkevä työtön elää vauraasti. Hän on säästänyt työllisinä aikoina. Pahan päivän varalle. Ja työttömyys on paha päivä. Aika pitkä. Tutun taajaman torrintakaisten talotihentymien tukevasti tehdyistä tiilitornitaloista, tavallisista talollisten tupatölleistä, tallien takaisista torppatönöistä, tiettävästi tunnettujen tuulen tupien tekijöidenkin tuulen tuvista tulivat toinen toistansa tönien. Taajaman työttömiksi tahallisesti tai tahattomasti tehdyt tavallisen työntekijät tavaksi tulleeseen tapaansa taajaman torille tai torin tuntumaan turisemaan turhauttavaksi turina tuokioksi tai tietenkin tapaamaan tuttuja työtovereita. Toritapaamisten tihentyessä tavallisesti täysin tuntemattomatkin torin tienoilla toilailevat tyhjän toimittajat tai tarpeettomiksi tulleet työttömyystaiteilijat, toki tavallisen työn taitavat taitajatkin, tulivat toisillensa tunnettaviksi tutuiksi tavatessaan toistamiseen. Tavallisimmin torille tai torin tienoille tuttujansa tapaamaan tulleet tarinoivat tunnon tuskitta täyden tunnin tai toisinaan toisenkin tasatunnin tulematta turina tuokioissaan tuosta tuohon tai tästä tähän. Tuskin tietäen tuleeko toista tori turina tuokiotakaan tulevaisuudessa. Tänäänkin tultiin turhissa turhauttavissa tiedusteluissa taas tuohon tuikitavalliseen tutuksi tulleeseen tulokseen. Tietäähän tuo. No joo. Toistaiseksi toivotut työtilaisuudet tulematta tähän tuttuun taajamaamme. Toriturina tuokio tuntiin tuli taas tapahtumaton tauko. Taavetti tyrmäillä. Tumppasi tupakkansa tuulien. Taidanpa talsia tästä taasen torpille tyynentykö. Terve teille, työtä tekemättömät työnteon tarvitsijat. Soitellaan ja annetaan turvata ainakin. Tulkaa toimeen. Yksi muna ja 400 grammaa tätä K-kaupan hyvää jauhelihaa lisätään joukkoon. Ja sillä sipuli. Usko pois. Maus.
mausteeksi riittää se sipulikeitto. Pyöritellään öljytyin käsin ja pullatuuniin 200 astetta ja 20 minuuttia. On muuten Suomen suosituin kotiruoka. Ja näihin ihaniin lihapulliin saat. Herra pääministeri, tarina kertoo, kuinka eräs arvostettu japanilainen käytyään jokin aika sitten Suomessa kuvasi keskieurooppalaiselle ystävälleen elämyksiään Suomesta ja suomalaisista ja totesi muun muassa, että hänen mielestään suomalainen on hengetön, neuvoton ja päättämätön. Jaa. TV:ssä oli kerran katugalluppi Japanista, jossa oli aiheena Suomi. Ja siinä kysyttiin, että tiedättekö paljonko Suomessa on asukkaita. No ne vastasivat, että tuskinpa ketään. Ehkä 10 miljoonaa. Monien ulkomaalaisten mielestä suomalaiset olemme niin erilaisia kesällä ja talvella, että meitä taitaa ollakin 10 miljoonaa. Tämän väestömäärän puolustamiseen tarvitsemme jo 2 armeijaakin. Suomen armeijan ja työttömien armeijan. Molempien vahvuus on jokseenkin sama 500 000 ja päälle piiloreservit. Kumpaakin ruokitaan. Näkkileivällä ja hernekeitolla. Tokihan me muistamme, mistä sodat alkoivat. Nurkkakuntaisesta ajattelusta. Kivikaudella kaikki luolat olivat tasa-arvoisia, siististi numeroituja, kunnes eräs luolamies vetäisi numerolipun salkoon. Eläköön luola 56, hiiteen muut luolat. Siitä se alkoi. Muistaakseni. Mitä ajattelet omasta ja isänmaasi tulevaisuudesta? Kyllä, minä olen siinä määrin isänmaallinen, että haluaisin tehdä työtä tässä synnyinmaassani. Huolimatta sen sarvikuon omaisuudesta. En tule lähtemään täältä ovet paukkuen. En polta siltoja takanani. Olen matkalla Eurooppaan. Elämä ilman ihmisiä olisi työttömyyden loppu. Ai. Se olisi täystyöllisyyden alku. Työtä alkaisivat tehdä luonnolliset tekijät. Ilman ihmistä. Kyllä luomakunta ei ihmistä kaipaa. Tai niin kuin Aatto kerran sanoi minulle. Ihminen on aina ollut kissan paras ystävä ja meillä kissoilla on kyllä varaa joustaa. Ei meidän ole pakko olla sellaisessa paikassa, josta meistä ei pidetä. Kuuntele paskissa. Teet tyynätyvykkäsi tyytyväiseksi, tiskaat tyynen taloustiskit tai tuppaudut tekemään tarvittavat taloustyötekemiset. Toivotteli toinen toriturinointi tovereista tietäen Taavetin taatusti toisinaan torpassaan tarpeellisiakaan taloustyötä tekemättäväksi, tyyneensä turvautuvaksi, tarmottavaksi tallukaksi, tupakkaa työkseen tupruttavaksi toheloksi. Tultuaan torilta torppansa tupaan, Taavetti tapasi tyynen taikinan teossa tietenkin tarmokkaana täynnä tekemisen touhua tupa tuuletettuna. Taavetin tympeilevät taloustiskit tiskattuina. Toitkos tolvana torilta tai tavaratalosta toivomiani tykötarpeita? Turkasen turkanen, tuon tuliaisen tuomisen tietänet toki tivaamattakin. Tuoko tyhjätaskuinen työtön työläinen tullessaan tuiki tarpeellisiakaan tarvikkeita tullessaan? Taavetti tuskaili tapaillen tyhjää tasku. Niin, taskuaan. Siinä voisi vielä olla takataskua. Mä tämmöisin takataskuaan. Kerran
Kello on hetken kuluttua 8:30. Tosta nyt se tulee lähestyä. Ja mitäs tämä nyt sitten, kuka tietää mistä se, mitä se kello oikeasti on? Tämä viimeinen on niin pitkä. Mistä se otetaan? Sitten on tämä tauko. Ja sitten tulee vielä tämä kuuluttaja kuuluttamaan, mitä sen kellon pitäisi olla. Mutta otetaanko viimeisestä piipistä ja jos otetaan, niin mistä tarkasti ottaen? Vai tauosta? Kun nekin aina vaihtelee ihan laittomasti. Minä olen niitä kyllä mittaillut. Vai vastako kuuluttajasta? Ja niihin nyt ei kyllä voi luottaa, kun eivät voi tällaista asiaa selkittää. Vuositolokulla pimittävät. Kun oli kiva, kun oli se Aija. Neiti Aika oli telkkarissa kuuluttamassa. Ääni pois telkkarista ja 006. On asiaa maailmalla meille. Isin oma kehräkarva hakee isille postin. Joulu on ovella, maassa rauha, ihmisillä hyvä tahto. Hyvät ystävät lähettelevät perheellemme kortteja, hauskaa joulua ja menestyksellistä uutta vuotta. Minusta tuntuu, että ihmiset lähettelevät joulukortteja meidän perheelle aivan piruuttaan. Eivät he tee sitä ilkeyttään. Kuten muut olinut lentävät etelästä pohjoiseen joka vuosi. Samoin ihmiset lähettelevät joulukortteja joka vuosi miettimättä miksi. Ei mieti ihminen, eikä lintu. Kiitos. Kiitos mielenkiinnosta, kirje. Australialainen kauppias sanoi, ettei vanhoja bumerangeja kannata ottaa vaihdossa, kun niistä ei tahdo millään päästä eroon. Musgrave. Oh, jaa. Joskus persoonallinenkin. Ja 2. 4. Hanki taloon 4-2, pistä rotat matalaksi. Peli ei ole vielä pelattu. Olen kuin siemen, joka odottaa pääsyä suotuisaan maan. Pääsyä sellaiseen ympäristöön, jossa riittää, että minä olen minä, kuten kissa on kissa. Minulla ovat kaikki minun tuttavani sanoneet, että minun pitäisi mennä Serviin töihin. No minä kysyn heiltä, että miksi? Heti kun Servillä on yksi kissa siivoamassa, niin kyllä minäkin voin sinne mennä. Vielä maailmassa jokainen siivoaa omat jälkensä. Kelle näitä bumerangeja on kertynyt mappiin useampia satoja. Joukossa on kyllä joitakin julkisille laitoksille tai henkilöille osoittamiani kirjeitä. On ollut aikaa kirjoitella kirjeet, niin on vihdoinkin päässyt perille. Eräästä järkyttävästä seikasta. Nimittäin julkiset laitokset ja henkilöt eivät katso velvollisuudekseen vastata kirjeisiin.
Kokeilkaapa itse. Minä takaan tuloksen. Tässä on lista. Eduskunnan puhemies, kirjailijakeskus, keskustapuolueen Uudenmaan piirijärjestö, Helsingin yliopisto. Lähettivät kyllä ohjekirjasen. Opetusministeriö, Esko Aho, Paavo Haavikko, Kansallisteatteri, yliopiston teatterihistorian professori. Sitten on kustannusyhtiöitä, Akro, Nomiliitto, Helsingin kirjailijat, Aikakauslehden toimittajaliitto, Helsingin Sanomat. Sitten täällä on korjaus. Agronomiliitto vastasi. No. Nyt on aika kaikkien työttömien tarkistaa julkiset laitokset. Tuleeko kirjettä vai eikö? Sen jälkeen kaikkien läänien työttömät kootkoot tilastot yhteen ja julkaiskoot yhteenvedot. Ellei muualla, niin laitosten seinillä. Kuinka pärjäät nykyisessä tilanteessa? Herra pääministeri, kunnioitetut kutsuvieraat. Kenties voi ajatella, että lähtökuopat ovat niin syvät, ettei niistä ylös päästä. Mutta minäpä en tahdo uskoa niin. Sampo on jokaisen suomalaisen korvien välissä. Ei meillä varaa ole, ei ole ollut eikä ole, jäädä ruikuttajan asemaan, vaan meidän toden totta on tässä kaikin tehtävä kunniaa sille idealle, että käännämme kaikki parhain päin. Kun on työtön ja pitää itsensä kunnossa, erilaisin harrastuksin ja teoin, eikä aina valita sitä omaa kurjuuttaan, vaan sanoo nauttivansa olostaan ja hyödyntävänsä. Antaakohan sellaisen kuvan, ettei haluakaan töihin? Joo. Niin, mutta onko sellaisesta työelämää, joka apaattisena ruikuttaa aamusta iltaa ja illasta aamuun omaa kohtaloa? Totta kai, niin ihminen lamaantuu täysin passiivisuuteen, kun kaiken aikaa saa lukea milloin mistäkin, kuinka huonosti hän voi. Ja kun ihminen lamaantuu, ei hän myöskään ole kovin innokas laittamaan hanttiin, vaan ajattelee, että antaa mennä, kun on alamäki taas. Viime keväästä olen tehnyt pintaremonttia kotona. Se on ollut kyllä aika hidasta ja pitkäjännitteistä puuhaa, mutta eihän minulla ole ollut mitään kiirettä sen kanssa. Minä olen lähtenyt välillä mihin milloinkin. Joskus meinaa hermostua omaan saamattomuuteen. Suunnittelee montaa lajia, eikä tiedä mistä alkaisi. Eikä osaa aloittaa oikeastaan mistään. Mä olen levoutunut eikä pysty keskittymään mihinkään. Joskus taas keskittymisaika on turhan pitkäkin. Varsinkin silloin, jos menee johonkin esiintymistilaisuuteen tai vastaavaan. Siinä saattaa mennä kokonainen päiväkin pilalla. Ehkä sitä vähän jännittää. Mitäköhän siinä käy? Meneekö hyvin vai mokaako itsensä ja porukat? Katsokaa. Minä olen tässä kaikkinen oma hyvineni. Hyvin helkatti. Poissa sellainen ajatus. Hoidan myös kuntoani liikunnallisesti näin laman aikana. Olenkin monesti miettinyt,
mikä estää työtöntä osallistumasta niille tarkoitettuun tilaisuuksiin. Eikös ilmasta arvosteta, kun ei maksa mitään? Ehkä minullakin oli sellainen tunne, etten kuulu tai halua kuulua kyseiseen ryhmään, kun en mennyt pärillä ekalla kerralla mukaan. Niin toisaalta en tarkkaan kyllä tiennyt, mitä siellä tehdään ja keitä siellä on. Ja jos siellä pelataan vaikka lentopalloa, niin sitten se on aivan turha mennä mukaan. Kansakoulussa oli luokan lyhyin, enkä saanut koskaan palloa kiinni. Isommat veivät pallon nenäni edestä tai sitten se putosi lattialle. No, toisaalta. Minulta on jäänyt kaikki muukin ryhmä ja joukkueurheilu vallan pois. Sitten vielä ajattelee itseään vähättelevästi. Osaankohan minä tarpeeksi hyvin ja mitähän ne vielä ajattelee minusta? Olenkohan sellainen, että kelpaa joukkoon vai saanko olla yksikseni syrjässä? Minkähän takia ihminen ajattelee näin typerästi? Joo. Liian helposti ajatellaan, että mitähän se naapurikin ajattelee, jos olen siellä taikka tuolla. Rykä. Olitte sä pettämistä, jos elää naapurilla eikä itselleen. Joo, tällä en pelkästään tarkoita rajanaapureita, vaan koko tuttava piiriä. Ja myös kaupungin ihmisiä. Joo. No siis, ihmisiä yleensä. Teenkö tyhjästä taikinaa, turpasi tukoksi tyynet tiuskaisi teet, teet toki teekin tuhtia taikinaa, toisillekin tarpeeksi taavetti tuhahti tuskastuneena torumisesta. Tietään taikinan tyhjästä tekemisen tyynelle toivottomaksi tapaukseksi, tuskinpa tyynestä taikuria tulisi, turhaan tyyne taas tuittuilee taikinan tyhjästä tekemisestä. Toivotuntohan tämä tämmöinen tilinteon tilitystilanne, työttävälle työtön, työtuloton, tyhjä tasku tuntee tyhjät taskunsa taskuja tutkimattakin, tai tulisikohan taskujen tupakan tukkan tapaisesta tomusta taikinan täytettä, tuumaili taaveti tohtivatta tiedustella tyyneltä tuotakaan tuumailuisen tietoa. Tyynähän tietenkin tulistuisi tuommoisesta tuhmasta tiedustelusta tehden tulentaproitinsa. Ohoi! Anteeksi, mutta se teidän kissani kovasti vauraa! Laita tuohon oven taakse latsikatsia! Jos se nälkäänsä, voisi tulla tuomaan! Tykkää enemmän viskasmeet höönä! Ja tuoreet silakat. Eiks näin ole, Aatto? No, ole. Ole siellä sitten. No, tule tänne. Tule. Älä irvistää isällä. Aatanankatti. Olen yö tuo tuijottelun lopun. Niin iskä vettää rammarin pyörimään tässä siihen. Alkaa tahuuminen. Silloin kissa viiä. No. Ikävä todeta, mutta todellisia ystäviä tosi harvassa. Nyt kun meillä on aikaa, niin kaikesta huolimatta kannustan kyllä kaikkia osallistumaan lauluilla. Erilaisia tilaisuuksia ja tapahtumia. Aktiivisena henkilön, enkä passiivisena. Pitää osallistua koko olemuksella.
ollaan rohkeita ja aina voi olla entistä parempi ihminen. Niin ainakin minä pyrin. Vaikka missään tapauksessa. Haluan olla niin sanottu täydellinen ihminen, kaikki ne oma hyvin. Leitä välttämättä saa itselleen mitään, jos seisoo tumput suorassa. Oiva esimerkki sattui nuorena ollessani, kun menin rippi-isäni kotia kylään. Mä jätin mustat karhun karvarukkaseni heidän hattuhyllynsä, kun meni heille sisälle keittiöön. No, siinä aikani jutusteltuani luottamuksellisesti. Itsestäni niin kuin aina. Minä näin mörköjä siellä, missä niitä ei ole. Tein lähtöä, puin takin päälleni ja kurkatin ottamaan rukkasiani hattuhyllystä, kun hämmästyksekseni papirouva sanoi, ei, älä ota niitä, ne kun on meidän lapsen rukkaset. Sanoin, ei kyllä nämä ovat minun. Kun minä juuri tullessani laitoin ne tähän hyllyn ja kurkotin yhä niitä sieltä, niin muutaman minuutin kuluttua selvisi, että sattumalta heillä on samanlaiset. No, nyt jos minä olisin ajautunut sillä hetkellä heikkouden tilaa, eli itsekin ruvennut epäilemään, että jospa omat käsineeni olivatkin jääneet vaikka juna, niin paljain käsin olisin saanut sieltä lähteä. Tästä minä opin sen, että aina jos voin annan omat käsineeni esimerkiksi käsineettömälle vanhukselle. Niitä on uskomattoman paljon. Jos minä olisin pappi, ehkä vedisin itse muiden päälle ja opettaisin koko seurakunnan kävelemään. No, arimmat tietysti konttailisivat aluksi, mutta huomattuaan, että vahvauskoiset eivät huku, vaan pysyvät pinnalla. Hekin nousisivat pystyyn ja alkaisivat kirmailemaan. Näin minä tekisin. Jos olisin pappi. Jos en tähän pystyisi, pitäisin turpani kiinni. Jos en tähänkään pystyisi, niin määrittyisin myymään vakuutuksia. Tai tietokoneita. No, soi. Kyllä köyhä kansa iloitsis, jos saisivat ne lihaa. Ei olisi niillä paha mieli, eivätkä haluaisi viinaa. Jos maailmas kaikki olis taas jaettuna, köyhätkin ois pakkaisessa hyvin puhuettuna. Vasemmalle, vasemmalle, oikealle ja oikealle. Jos olisi aina asella. Se olis hauskaa niille, oi. Kas. Jos olis aina sellaista, se hauskaa niille ois. Ja saisi minä runoni nyt heti pyyhkiä pois. Vaan ei oo tuollaista, vaan ei ole tuolla. Nyt ne saatan laulaa mulle. Vaan ei ole tuolla tavoin, mitä toivoisin. Niin varmaan ote mielissänne, josta jatkankin. Taaksepäin. Otas tuosta kiinni. Kaksi. Tänään pitääkö muuttaa matto pois? Myös kissa pois siitä. No helvetti sitä. Oloko? Tehdään uudestaan. Ei kun uudestaan, niin. Poika painaa ainoastaan.
Ei kun mitä se lähtikään. Mutta nyt purkaa jos monta. Ei kun lähdetään oikealla vaan se. Ei kun otan. Oikea ja vaas. Oikea ja vaas. Nyt pitäisi olla akkuja vasemmalla puolella. Tämä on niin pieni kuin 32-4 metriä. Ei mahu koko porukka. Olkoon Tomis olos, kyllä mä pärjään täällä yksinkin. Kyllä pitäisikö panna vähän kovemmalle? No se loppukin. Hyvät toverit. Entä miten minä olen pärjäillyt muuten taloudellisesti? Niukkuutta ja kurjuutta ei sanan äärimmäisessä merkityksessä ole ollut. Työtönnäkin olen yrittänyt vointini mukaan tehtä mahdollisimman paljon. Ja mutta ottaen huomioon harvinaisen pienen kokoni, että vähäiset voimat, mahdollisuudet ovat rajatut. Näin. Niin. No näinhän se on. Mutta kun iltaisin ei ole varaa syödä, niin pysyy pirteen. Eikä tule ähkö. Kello on 17. Kello on 22. Kello on 23. Miten jouduit työttömäksi ja miltä työn menettäminen tuntui? Olen miettinyt asioita. En ole noussut sängystä. Saavutetut edut. Voiko työpaikka sinänsä olla saavutettu edu? Mielestäni voi. Olen nähnyt monta tapausta sekä valtiolla että yksityisellä sektorilla. Suuren pöydän toisella puolella istuu esimieheni. Elinikäinen valtion virkamies. Esimieheni on lopettanut pitkän puhelun. Hymyilee salaperäisesti. Hän nyplää hiiren korvalle mennyttä piirustuksen kulmaa, vilkaisee minuun ja katseella osoittaa, että tekisin samaa omalle piirustukselle. Alan työhön. Piirustuksen logo on kääntynyt vekille. Oi on sitä. Sormeni alla lukee opetuspaja, laivastoasema, ARK, 1, 2, 100, piir, 1944. Esimieheni sormen alla on voima-asema. Raks, fjärd. En minä näe skaalaa, mutta varmaan se on 1:100. No niin, nämä tilat on jo laskettu ja kuutioitu. Mutta me teemme ne nykyaikaisesti. Palvelemaan nykyajan tarpeita. Laskemme tarkkaan neliöt ja kuutiot.
Katsomme vanhasta kortista, nouseeko valtion omaisuuden arvo. Oo, sormeni alla on paljon. Ollaanko tätä maata myymässä vai vaatiiko Maailmanpankki suurempia takuita? Kerran minun piti kesken kiireiden laittaa yhteen ovikilpeen nimi tarrakirjaimista. Hain kaupasta irtokirjaimia, kun muissakin kilvissä kinnuskeli. Pisteitä niillä ei ollut myynnissä, mutta näppäränä saksin semmosen saman pikkupisteen yhdestä tarrasta. Siitä tuli ihan kiva. Vähän ajan päästä läppäsi esimies läskinahka kenkiä touhukkaasti minun suuntaani ja sanoi kuin suuresti loukattuna, että se piste pitää olla ahdottomasti pyöreä, ei näliskanttinen. Tämä tapahtui monta vuotta sitten, kun olin 6 kuukauden keskosena erässä valtiovirastossa. Sen jälkeen olin alemmuuden tunnossa. Kesällä jopa iso huuhkaja lensi pääni yli 10 metrin korkeudelta vihaisesti minua alaspäin katsoen. Mutta työ oli tehnyt minusta jo vapaan. Ja 12.6.88 kävelin Tampereella kameran kanssa linja-autoasemalta Särkänniemeen ja takaisin. Kävin ottamassa valokuvan Tammerkosken keskiputouksen padosta, josta tuli läpi ennätysmäärin vettä. Sitten menin kuvaamaan Tammerkosken rautatiesiltaa. Kävelin nopeasti Särkänniemeen ja lähdin sieltä heti pois Amuria kohti, kun silloin kuulin paloauton hälytysäänen. Näin palolaitoksen inaavan venettä auton perässä. Alarannasta siltaan myöten kävellessäni näin ratinan suvannon rannoilla ambulansseja. Arvasin heidän etsivän koskesta hukkunutta. Myöhemmin minulle selvisi, että vene oli kaatunut kosken niskalla. Niihin aikoihin, kun minä olin ollut ottamassa valokuvaa Tammerkosken keskiputouksesta, ilmeisesti ajankohtakin täsmää jopa varttitunnilleen. Olen tässä miettinyt. Japanissa on tehtaita, jotka toimii yhden miehen hoidolla ajatellen. Voidaan tuottaa niin halvalla, että kenelläkään ei ole varaa ostaa. Voi makailla. Se on jo kehitystä. Aatto. Nyt. Hiljaa. Ei miuta yhtään. Pannaan valo pois. Nyt ei hievahdustakaan tai lattia narisee. Aatto, tiedätkö, että hämärässä näkee vain viereen katsomalla? Minussa on se paha vika, että minä ärsytän ihmisiä. Tässä asiassa on kuitenkin se hyvä puoli, että ihmisissä itsessään on sama vika. Ne järsyttävät minua. Siis eipä tarvitse kenenkään hyppiä kunkaan silmiin. Täs,
tästä ärsyttämisestä johtuu, ettei minulla ole, eikä voikaan olla yhtään ystävä. Mä en kyllä kaipaakaan, sillä ihmiset ärsyttävät minua, sillä he nukkuvat silmät auki. Aatto. Hankitaanko susi torille? Pannaan sille lappu kaulaa. Tässä ulvoo työtön Aaton isä Antti. Antti Paavo Tiitti. Antti P. Aatiitti. Apati. Aatto. Ei taida huvittaa enää nousta. Aatto. En pysty moiseen temppuun. Asia erikseen sun laatukunet. Koskaan suoraan selältäs nouse. Minkämoinen määrä tarvittaisiin ampiaisia nostamaan äijä ilmaa? Tällainen luonnonmukainen lentolaite voisi olla kuin iso kärpäspaperi. Jo ampiaiset tarttuvat koivista kiinni. Alapuolella olisi valjaat ja pilotti. Ohjaus hoidetaan hunajapurkilla. Levolle lasken luojani, armias ole suojani, jos en tästä nouse ylös enää. Käsillä auttamatta, selkä suorana, pitää jalat suorina alustassa. Se on mahdotonta. Painopisteeni on pakaroiden yläpuolella ja jos koukistun selällä niin istumaan sen vaatimaan kulmaan, nousevat jalat ylös eikä ylävartalo. Pääni on täysinäinen vesilasi, joka hölskyy yli äkkinäisistä liikkeistä. No, makaa nyt sitten tässä. Mun silmistä valuu vettä. Mä oon myrskyä lasissa. Näkyy koivujen latvat. Paljaita. Vaikka joulu ovella. Aaton. Oksat heilua. Kun graafinen verkko, joka hienonee ja hienonee. Tule Aatto kultainen. Ja kissa mintu pastille ja koriste nauha korkkiruvi kiharalla.
kontut alkaa varmaankin jo. Katsella ikkunan takaa. Taikka. Tietysti. Jos ihan tarkkoja olla. Missäs? Ei tuntut katsele enää. Aattoilta. Sillä tulosvastuu painaa. Syngoin ajetaan talosta taloon. Korolla. Turpa vaan tossa. Purkki. Kissa. Onnes pois purkilta. Mene sinä siitä syömään tuo hirjas. Hallitseminenkin näyttäisi olevan ammattimiesten työtä. Ainakin kybernetiikan perusteet pitäisi hallita. Nyt ei ole sitten tietoa päämäärästä ja liikekin on loppunut. No, se on hyvä. No silloin kun ei tiedä mihin on menossa, on syytä pysähtyä. Ja miettiä. Mutta ehkäpä jo 5000 vuoden kuluttua hommat hoituvat paremmin. Olen hieman optimistinen. En tiedä miksi.